mukava ajella. Terveisiä yöttömästä yöstä täältä Rukalta. Me tultiin tänne viettää vähän juhannusta ja ollaan täällä 3 yötä. 3 yötä. Tänään tultiin ja maanantaina lähdetään Oulun kautta kotiin. Huomenna lähdetään maastoon. Huomenna on luvattu hyvää keliä. Huomenna lähdetään todennäköisesti kiertämään pieni karhunkierros ja tänään mennään vähän pakkaamaan tavaroita ja on jo syöty hyvin uusia perunoita ja lohta ja vähän skagenia ja salaattia ja sen semmoista. Kaikkea hyvää. Kaikkea hyvää ja semmoinen hyvä rauhallinen meininki. Katsottiin, kun kokkoa yritettiin sytyttää tuolla ja kyllä se vihdoin viime syttyi, mutta kivasti oli väkeä ja kaikki oli rauhallisia ja semmosia. Vaikka tuolla on tommonen festari tuolla ihan Rukan huipulla, niin, ja festarikansaa koko ajan sinne vaeltaa hiihtohissillä, niin sekin porukka näyttää ihan semmoiselta rauhalliselta ja kivalta. Se on vähän semmoinen poikkitaiteellinen festari, että siellä ei ole mitään valtavirtamuusikoita. Rukalla on yleensä aina rentoa ja kivaa tälleen kesäisin, kun ei ole hirveästi väkeä. Nyt me vähän kävellään tässä vähän semmoista pikkukävelyä ja mennään tekemään iltapalaa ja pakataan retkireput ja huomenna maastoon. Näin. Meillä oli juhannus lounaalla, niin meillä oli loimulohta, sitten oli uusia perunoita ja salaattia ja semmoista lombardian leipää. Se oli tosi hyvää. Ja nyt kun niitä keitettyjä perunoita jäi ja salaattia jäi ja lohta jäi, ai niin, ja sitten meillä oli vielä katkarapuskaagenia. Niin nyt mä meinaan tehdä tästä kaikesta niin semmoisen iltaruokasalaatin ja se tehdään, laitetaan vaan ne yhteen tänne ja nyt meillä on vähän tuoreita herneitä, mä meinaan niitä vähän riipiä sinne. Niin tulee semmoinen hyvä salaatti. Eilinen pieni karhunkierros teki sen, että tänään istutaan ja loikoillaan. Jalat tykkää kovasti. Mutta pientä palauttavaa kävelyä tässä ympäristössä. Vähän me kartetaan portaita, mutta tehdään sitten semmoista, kierretään, jos ei päästä suoraan portaita. Mulla kun on se fibromyalgia, niin mulla löi kuumeen ja se oli aika haitallista siinä alkuyöstä, mutta sitten sekin tasottu, joten mäkin sain ihan nukuttua. Hyvä aamiainen on takana ja lähdettiin vähän ostoksille. Katsotaan vähän mitä me ostettiin. Esittelepä Matti meille mitä me ostettiin. No niin, nyt on Ostest Ruka. Lippalakki. Lippalakki. Vanha rupesi olemaan jo vähän räsä. Sitten, mitäs siinä on? Kahvimitta, mallia, Ruka. Joo, me on nostettu joskus luupäinen, mutta liian lyhyt. Meillä on niin iso toi kahvipurkki, että tommonen pitkävartisempi oli hyvä. Sitten mitäs siinä on? Tämmönen siirappi. Kaikkeen mahdolliseen lihaan, juomiin.
jälkiruokiin. Siinä mainostettiin jälkiruokiin, juomiin. Ja sitten kun mä ajattelin sitä, että kun tekee barbecue-kastiketta ja vähän glaseeraa, haluaa semmoista makeampaa, niin kokeileekin tota. Terva barbecue-kastikkeessa niin voi olla todella hyvä. Mutta sitten kun siirapin makuun päästiin, niin sitten kuusenkerkkä siirappia. Ja nyt täytyy kotona opetella sitten niitä käyttämään. Semmoiset ostokset ostettiin täältä Rukalta. Tänään tehdään, mitäs ruokaa Matti tänään tehdään? Se on semmonen rukalainen perinne. Joo. Vuodesta 13 lähtien Poronkäristys ja muusi. Ja siihen vähän puolukoita. Ja sitten kerran vuodessa juodaan olutta ja se on tummaa olutta ja se on just se kera poronkäristyksen. Eli tänään on semmoista luvassa. Ei meillä siis huonosti mene. Millä menee hyvin? Tänä päivänä piti 100. Tänä päivänä siis piti 100, mutta eihän tuolla mitään vettä tule. Me ollaan vain iloisia siitä. Vähän tuulee, mutta ei sitäkään tee kovin paljon, joten meillä on erittäin hyvä keli ja nyt ei muuta kuin rentoillaan ja nautitaan Rukasta. Handparkour Rukalla. Täällä ollaan ja otettiin tämmönen menopaluu tällä hiihtohissillä. Ja tosi kiva lähteä tonne huipulle. Siellä on ollut nyt 2 päivää juhannusfestaria, mutta nyt festarit on loppu, joten nyt sinne ei ollut jonoa. Päästiin suoraan lipun oston jälkeen tänne hiihtohissille. Onks hyvä meininki? Hyvä meininki. Hississä aina pelottaa. Joo, katsotaan. Tuolla se Rukakylä pikkuhiljaa katoaa ja siellä se Rukakylä kohta häämöttää. Eli tällä on tosi näppärä mennä ylös. Aikoinaan kun täällä käytiin, niin täältä Rukakylästä pääsi myös kävellen tonne ylös. Ja sinne meni vähän portaita ja polkua. Mutta nyt se portaat ja polku on jotenkin kadotettu, hävitetty, poistettu. Ja nyt tonne ylös pääsee tuolta takaa autolla. Mutta sitten täältä Rukakylästä pääsee tällä hiihtohissillä. Ja tää on oikeastaan aika kivaa kyytiä. Eli tuolta alhaalta lähettiin. Onks kiva meininki? Yeah. Tää on ihan mukavaa. Kohta me ollaan perillä. Tossa on noita vanhoja rakennelmia sitä polkua varten, mikä meni sitten tonne alas. Siinä oli vähän nousua ja porrasaskelmaa, mutta se oli oikeastaan ihan kiva. Silloin kun portaat oli ehjät, mutta ne rupesi viime aikoina olemaan vähän huonossa kunnossa. No niin, ja nyt päästään kohta pois. No niin, ja sitten lähdetään tänne. Nyt me ollaan täällä huipulla. Muistaaksä Matti, kun sä olit eka kertaa täällä
Rukan huipulla. Siitä on 13 vuotta. Muistan erityisesti sen, että kun sä sanoit, että tossa on tasaista ja Etelä-Pohjanmaalta kun tullaan, niin mun mielestä se oli kauhean mäkistä. Niin, ja tämä on mun mielestä aika tasasta, eikö oo? Mutta, On se nykyään tasasta. mutta mennään katsomaan, jos löydettäisiin semmoiset kivat istumapaikat. Ruka on tänä päivänä sellainen, joka laajenee koko ajan ja se täällä koko ajan tehdään jotakin hommia. Ja niin täällä nytkin näyttää olevan aika lailla monenlaista. Barriäriliukumäkiä, alamäki, autoja, semmosia polkupyörillä, alamäkipyöräilyä, kaikkea löytyy. Ja nyt täällä on ollut muutaman päivän festarit. Tosiaan paljon monenlaista rakennelmaa. Täällä on tosi hyvät, jos haluaa ajaa polkupyörällä tunturissa, niin täällä on tosi hyvät reitit rakennettu siihen. Tuolla alhaalla näyttää olevan festarirakennelma. Siellä on laavua ja tuolla vastapäätä näkyy toiset huiput. Ja siellä on toiset hiihtohissit. Noita rinteitä rakennettiin muutama vuosi sitten, kun mä olin täällä synttäreitä viettämässä, niin tuo puoli rinteistä oli kiinni, koska tuota rinnettä rakennettiin silloin. Tuolla on se Vuosselin puoli ja siellä on kanssa mökkiä. Vaikka ne ei tänne näy, niin siellä on sopivasti sitä metsää ympärillä ja noin täällä mennään polkupyörällä, miten vain. Aika moista. Festarikansa oli jättänyt tällaisen kivan penkin tänne. Tää on muuten hyvä, mutta tää on vähän lyhyt ja tutajaa. Tää vähän keikkuu. Mut jos kääntyy näin päin, niin näkyy, että tuolla on toi laki, mistä me tultiin, missä oli ne hiihtohissit. Ja sitten kun tänne päin kääntyy, niin tuolla päin on sitten Rukakylää. Aurinko paistaa, vähän tuulee. Tuolla on kans jotain festarirakennelmaa. Mutta aika rauhallista ja kivaa, vai mitä sanot? Tää on rauhallista ja kivaa. Ja alhaalta eilen tää näytti, että täällä on yksi teltta ja sinne tulee vähän ihmisiä. Nyt näkee, että tää on koko laki rakennettu. Joo. Se vaikutti aika kivalta se porukka, joka tänne vaelsi eilen. Että täällä saattaa olla ihan uusia kohteita, vaikka täällä on käyty iät ajat täällä Rukalla vähintään kerran vuodessa. Joo, parhaimpana 2. Ja me löydettiin kuin löydettiinkin meidän legendaarinen puu täältä kaiken ryjän keskeltä. Tää on se puu, mistä on pitänyt käydä ottamassa kuvat joka kerta, kun täällä ollaan. Tää on vaan aika ihku. Aivan paras puu. Ja ihan käsittämättömän käkkyrä. Mitä se on? Eikö? Siinä se on. Tänne me tultiin tänne toiselle laelle. Hei Matti. Hei. Tänne on tullut tällaiset rukakirjaimet. Ja tosiaan tää
uusi laskettelurinne ja sen vempaimet. Isot vempaimet on. On. Täällä on paljon ilmaa. No niin, nyt on lähtöaamu. Lähtösiivous on tehty. Tiskit on tiskattu, pinnat on pyyhitty, lattiat on imuroitu ja siivottu, roskat on viety. Tsekataan kaapeista, ettei mitään jäänyt. Oliko hyvä kokemus? Oli positiivinen kokemus. Tämä oli tosi positiivinen kokemus ja tämä asunto on sellainen, joka on seuraavaksi kyllä hyvä vaihtoehto. Nyt lähdetään kotimatkalle.